Aivan tautista, aivan käsittämättömän tautista. I'm not gonna lie, daughter has it on a yagi, her brain fried. My lady poppin' zenny, other lady poppin' molly, why she waiting on me? Yogi my area, yogi my area, keep on... Lengeseen, siis mulla on ollut pikku taas breikki, viikon mittainen breikki, mutta mä oon editoinut ton intro, mitä te näitte ennen tätä. Eikö se ollut aika hyvä intro? Munkin mielestä oli aika hyvä intro. Mä oon menossa Espresso Houseen Benin kanssa juomaan aamukaffet, vähän suunnittelemaan Benin viikkoa. Tänään me puhutaan tästä mun Defenderistä ja mitkä fiilikset mulla nyt on tähän Defenderiin. Tyyliin kuukauden ajon jälkeen, mulla on ollut tää vähän päälle kuukausi. Niin kuin, että jos joku teistä on siellä miettinyt, että Defe olisi kiva, mut ei semmosella pysty ajaa päivittäin, niin se voi olla totta. Mutta tänään se selviää, koska mä kerron teille, mitä mieltä mä oon tästä autosta. Mutta nyt hei, kaffelle, mennään kaffelle. Good morning. Pomo tarjoaa. Eli siis Beni ei oo maistanut noita porkkanakakkumuffinseja, mitä täältä Espresso Housesta saa. Sä tuut yllättymään. Nyt on aika kovat myyntipuheet. Mä oon porkkanakakkumies. Nää on oikeesti niinku, nää on erikois tämmösiä muffinseja. Nää on tosi hyviä. Venkku, miltä maistuu? Mä sanoisin 4,2/5. Tänään me puhutaan tässä videossa niin mun Defenderistä. Okay. Mitä sä veikkaat? Mitkä fiilikset mulla on tosta ollut? Mitä sä veikkaat? No siis kaikki on lähti siitä, että Krippe sanoi, että se tulee vihassa elämään. Mutta mä sanoin, että se tulee tykkäämään siitä loppujen lopuksi. Ja se alkoi tykkää siitä jo saman tien, kun se näki sen. Ja se alkoi, että se on vaan kasvanut tälleen. Ja tää oli hyvä valinta. Mä oon aika varma siitä. Me juodaan nää meidän kaffet, suunnitellaan vähän Benin viikkoa. Ja sitten me mennään toimistolle. Jos täällä on jotain uusia katsojia, niin siis auto, millä me tällä hetkellä ajetaan, on siis Land Roverin Defenderi vuosimalle 2008. Ajettu 115 000, 2,4-litrainen turbodiesseli, 6-vaihteinen manuaalilaatikko. Löytyy webastoa, löytyy tuulilasin lämmitystä, löytyy subbareita penkkien takana ja siis kaksipaikkainen pakettiauto. Ja vähän niinku backstory, ennen tätä mulla oli siis Audin e-troni. Sähköauto, tommonen hiljainen, mukava sähkö. Ja tämähän on nyt siis kaikkea muuta kuin hiljainen mukava sähköauto. Thailand, Ron Collin is back from Thailand. What's on your today's to-do list? What today, are you doing? I am just cleaning up my car because I'm selling it tomorrow. Yes. And it's now it's almost cleaned up. Cayenne menee Unkariin. Niin menee. Unkariin. Se menee Unkariin. Kaikista maista Unkariin. Unkariin, huomenna. No. Kyllä, nyt se on pesty ja siivottu ja nyt se on niinku ready to go. Semmoinen kysymys. Me puhutaan tommosista käyttöautoista kuin Land Rover Defenderistä tänään. Mitä mieltä sä oot tommosista käyttöautoista? Vois ajaa tällaisilla tai bemareilla tai... No järkipelejä. Monestakin syystä. Kerro yksi. Jämäri. Jos puhutaan nyt vaikka mun mielestä niin kuin tosta Defen plussista, jos tiedät sä pros and conlista, niin ehdoton ykkönen pro on semmonen, että niin kuin mä pääsen tolla ihan sinne, minne mä haluan mennä.
että jos tänne toimiston pihalle tulee tosi paljon lunta ja se ei ole aurattu, niin mä pääsen sinne. Jos mä haluan mennä johonkin mettään, niin mä pääsen myös sinne, mutta en mä mene sinne. Mutta se on tämmönen niinku yksi ehdoton plussa niinku mun mielestä. On siinä mitään huonoja puolia. Kun tossa sanoit, että sä pääset minne vaan. Siinä on hyvä jämäri. Se on hyvän näköinen. Niin, no siis vähän epämukava. Miksi? Me puhutaan tänään mun Defenderistä. Mitä mieltä sä oot semmosesta autosta niinku käyttöautona? No eihän toi nyt oo yhtään mukava. Mutta onhan se niinku cool. Se on cool, mutta ei yhtään mukava. Se olisi kuin edes kuorma-auto. Mitä mieltä sä oot tosta mun Defestä? Ulkonäkö. Ihan kaikki. Ulkonäkö ihan kiva. Kokonaisuus. Aika siisti. Käytännöllisyys ei ehkä yhtä kiva, hyvä kuin sun edellisessä autossa. Sä jaksat ajaa sillä vielä muutama kuukauden ja sit sä väsyt siihen. Puhutaan nyt oikeesti noista Defen plussista ja miinuksista, niin plussiin kuuluu ehdottomasti se, mistä mä jo mainitsin, mutta se, että mä pääsen tuolla just sinne, minne mun tarvii päästä. Ei tuu semmoista niinku skenaariota talvella, keväällä, syksyllä, kesällä, että mä en pääsisi sinne, minne mä oikeesti haluaisin mennä sillä. Numero yksi. Numero kaksi, ulkonäkö. Se herättää paljon huomiota, onko se sitten hyvä juttu tai huono juttu, pitääkö ihmiset sen ulkonäöstä vai vihaako ihmiset sitä, niin mä en oo ikinä saanut noin paljon huomioon. En edes 964-asella kuin mitä mä saan nyt tolla. Kolmas asia, kuten mä mainitsin silloin kun mä ostin sen, niin onhan nyt tossa oikeesti sitä fiilistä. Fiilistä tosta löytyy. Sä spakaat ja ajat ja vähän rätisee ja se niinku koppi, se on aika silleen niinku sä istut jotenkin tosi lähellä tuulilasia ja sit se on tosi niinku kantti, se on siinä on fiilistä, oikeesti siinä on fiilistä. Neljäs hyvä puoli, ei ole hirveän kallis. Totta kai saisi tosi paljon mukavempia autoja, missä olisi niinku oikeasti kaikki. Ja on bekveema, schöna, voi mennä kruisailemaan pitkiä reissuja. Tollahan ei lähetä minnekään Lappiin tai Norjaan, tai no siis voi lähteä. Ja mä oon just semmonen henkilö, joka ehkä saattaisi jopa lähteäkin, mut niin. Äsken puhuttiin Defen plussista, nyt puhutaan Defen miinuksista. Monet näistä, mitä mä nyt tuun kertomaan teille, on hyvin yksilöllisiä ongelmia just niinku mulle. Et joku asia, joka haittaa mua, voi olla no big deal teille ja toisin päin. Mutta ensimmäinen asia on se, että mulla on jalkapaskana, mulla on joku ischiashermo jumissa ton noidannuolen takia, ja se Defen ajoasento on jotenkin niin kapea, ja sä et saa penkkiä taakkeja, sä istut jotenkin oudosti, et mua oikeesti sattuu, kun mä ajan tolla autolla. Siis sattuu tosi paljon mun jalkaan. Se on tosi huono puoli. Huono puoli on myös se, että ennen Defen mä ajoin sähköllä. Sähkö oli tosi halpaa. Nyt mä ajan dieselillä. Diesel maksaa enemmän. Tossa on 600€ käyttövero vuodessa. Diesel maksaa tällä hetkellä 2€ litra. Voisi olla paremmin, mutta ei se mikään niinku deal breaker ole. Kolmas huono puoli, jos mä haluaisin lähteä Lappiin huomenna, niin Audilla mä olisin vaan mennyt. Nyt kun mä ajan Defellä, niin mä harkitsisin sitä ainakin 3 kertaa, että haluanko mä nyt oikeesti ajaa tuolla Lappiin. Siis kun mä ostin sen, mä kuvittelin, että asiat olisi tosi paljon huonommin kuin mitä ne nyt oikeesti on. Siis motari onnistuu, mä oon käynyt Helsingissä sillä, mä oon käynyt Sipoossa, mä ajan keskustassa täällä Porvoossa. Ainut niinku esim. Motorilla 110 kilsaa tunnissa, no problems. Heti kun sä ajat 120 kilsaa tunnissa, niin alkaa olemaan vähän silleen, että mä nyt vähän hidastan siihen 110. Maantiellä sä ajat 60 mutkista läpi, ihan oikeesti no problems. Totta kai esimerkiksi se Benkun 600€ Volvo S40. Se on mukavampi ajaa kuin toi Defe, mut toi Defe ei oo mitenkään surkea ajaa. Neljäs asia, mitä ihmiset saattaa miettiä, kun ne harkitsee tommosta, on se, että ainakin mä olin kuullut tosi paljon paskaa siitä. Semmosia juttuja, että kun sä lähdet aamulla autoon ja pitää lähteä töihin, niin se ei käynnisty. Toi asia hajoo. Mulla on ollut se toki vasta nyt 1,5 kuukautta, mutta aina lähtenyt käyntiin ilman mitään ongelmia, mitään ei ole hajonnut, mitään ei ole irronnut, kaikki on toiminut niinku oikeasti vallan hyvin. Et tää oli nyt tämmönen niinku kuukauden, 1,5 kuukauden mittainen testi. Tälleen niin summa summarum, jos sä oot harkinnut ostaa Defenderia, niin mun mielestä kunhan se yksilö on suht hyvä, niin no problems. Varsinkin nyt kun kesä tulee, joo toki mulla ei ole ilmastointia, saattaa tulla vähän hiki kun ajaa, mutta ei 964-osessakaan ollut ilmastointia. Kyllä mä sillä ajoin ihan mielelläni.